It's so weird that this camera is not gonna hold there. Ai. Antaa nyt. Noin. Hei. Antaa nyt vittu olla tossa. Hyvä. Pysy. Niin et, kun et on tai siis kun oot saanut sen unirytmin menee hyvin. Mä oon saanut sen kulkeen. Ei siinä oo mitään. Mä tiedän miten keho tuo itsensä uneen. Se on just se mitä sä teet päivällä, mutta tänään mä menin makoilemaan lattialle kirjaimellisesti. Mä menin kirjaimellisesti makoilemaan lattialle ja niinku that's it. Game over. Ja sit se on lisäksi niinku tosi mulla oli tosi uupunut olo. Mulla oli silleen, että vittuuks mä enää tee yhtään mitään. Jotenkin semmonen olo, että tästä on tosi niinku mahdollista päästä ylös, mutta erittäin raskasta. Niin mä otin sit, että vittu olkoon, että tänään on yksi niistä päivistä, mä en tee yhtään mitään. Ja kun mä nukun kovalla lattialla, mä käyn pelkästään kylmässä suihkussa. Mä juoksen ja mä kuuntelen samaan aikaan vihapuhetta. Mä oon tehnyt Sunossa kaikista paskimmat kokemukset mun elämästä musiikiksi ja mä kuuntelen vaan niitä, kun mä juoksen. Itse asiassa tänään oli ensimmäinen päivä, kun mä tein sitä. Ja sit lisäksi mä treenaan kovalla lattialla ja mun piti tulla kotia ja alkaa treenaamaan. Ja sit se oli vaan niin että mä tiedän, että kun se nivelissä tuntuu se lattia, mä olin just tehnyt joogaa lattialla ja tolleen. Ja sit mä että nyt pitäis taas alkaa tekemään, niin sit se jotenkin that's it, that's game over. Ja se on vitun paha, kun sä menet makoilee siellä lattialle. Ja sit kun sä alat saamaan unta, sä niinku tunnet sen sisällä, että tää on epäterveellistä, tää ei oo yhtään hyvä, että mä oon tässä. Jotenkin se on tosi voimakas tunne, se ei oo yhtään nautinnollinen uni. Se on enemmän semmonen, että nyt menee kello vituilleen. Nyt niinku menee ajasti jotenkin, että tää ei oo enää oikeassa ajassa. Se on tosi jännä tunne. Se on niinku, että keho odottaa sitä seuraavaa unta, minkä sä oot asettanut sen biologiseen kelloon. Ja sit jos sä et tee sitä, niin that's just game over. Mun pitää tehdä tässä joku juttu, että mä en mene tohon lattialle. Ehkä se on enemmän silleen, että aamulla kun herään mä laitan niinku peito ja tyynyt johonkin tyyliin koriin. Ja sit mä annan niitä olla siellä. Ja sit niin on helpompi ehkä aloittaa siitä kohdalta, että sulla ei ole lattialla yhtään mitään. Ja sit kun sä meet siihen lattialle, jos sä meet lattialle makoilee ilman peittoa ja tyynyä, mulla on tosi vaikea silloin saada unta. Mulla on tosi vaikea saada unta, jos mulla ei oo peittoa ja tyynyä ja mä oon kovalla lattialla. Se vaikeuttaa sitä ja ainakin unessa pysymistä. Niinku, se on tosi vaikeaa, mä väitän. Vaikka sä oisit lattialla nukkuja ja käytät painopeittoa lattialla ja näin, niin ei se auta. Se on silti tosi vaikea, varsinkin ilman tyynyä, se on ihan next level. Et mä uskon, että tällä pystyy saa sen, että jos sä nyt vittu pystyt ainakin sen verran olla tekemättä, että sä et nyt lähde hakemaan sitä peittoa ja tyynyä tähän sun kaveriksi, niin eikä sä ymmärrät sen, että tää ei oo se oikea aika nukkua. Et sun keho on vähän niinku pakko olla hereillä tässä. Se oli niinku yksi varmaan pääsyistä, miksi mä aloin nukkua lattialla ylipäänsä, että mä en menisi sängylle päivällä makoilemaan, mutta se on ihan paskaa. Se on ihan turhaa ja ihan kusetusta. Mä väitän, että oh all I'm saying is if you sleep on the hard floor, you will not be any better than sleeping on the bed, honestly. The floor is just as soft. At some point your body doesn't know what is soft. It will be like, hey, it's a cold floor, let's sleep.